Morjes! Eli meillä on nyt tässä 2 kananmunaa, Suklaamunia. suklaamunia. Ja me ajateltiin nyt unnokata nämä ja katsoa, että millaiset on tämän vuoden muna-antimet. Joo, minä en tässä yksi jo avaamassa näitä eggejä, vaan mulla on myös kaveri Iiro tässä. Suomestella moi. Ja Iiro avaa tämmösen Barbie-munan ja minä avaan sitten tämän Peppa Pig eli suomeksi Pipsapossu-munan. Ja eiköhän aleta unlokkaamaan sitten. Kassi auki ensinnäkin. Kassit auki ja siitä vaan tässähän on ollut vähän semmonen skeptisyys ollut läsnä viimeiset pääsiäiset, että me ollaan epäilty, että saako näistä tarpeeksi sitä laaduntaa, mutta nyt me annettiin uusi tilaisuus, oli hyvässä tarjouksessa 2 tämmöstä oikein brändättyä pikkupyörylää, niin eiköhän lähdetä avaamaan. Yes. Eli meillä on tässä 2 kriteeriä, eli ensimmäinen kriteeri on se, että älä naura siellä, miltä se suklaa maistuu. Ja toinen kriteeri on sitten se, että miten hyvä se lelu on. Pitäisikö meidän arvioida vähän sen, tiedätkö, meillä on molemmilla tää tähti. Tää tähtihän on vähän melkein. Tää on sama muna. Joo. Joo, ei se mitään. Lelu siellä ainakin kuulostais olevan. Kyllä. Eiköhän sitten lähdetä avaamaan, unlokkaamaan. Oho, sä menit ihan tuolla haukkutaktiikalla. Mä ite avaan sitä nätissä. Joo. Sori, Me 12 mulla on mennyt tänne. suklaavenettä. Ai, mulla on liila, sulla on piikki. Piikki niinku Barbie. Ai, mulla on liila niinku... Pipsapossu. Joo. Avataan nyt siihen. Ja avataan. Avatkaa yksi kerralla. Okei. Avataan yksi kerralla. Tähän yhteen. Ui, kartio! Joo, Pipsapossu kartio. Kattokaa. Otan instruktio nyt. Ohjekirja. Joo, eli tässä... tässä on erilaisia Pipsapussukartioita. Hyvin simppeli. Ei tää oo kartio! Kattokaa! Tää on gyroskooppi, siis tämmönen, missä sä voit katsoa, tiedätkö, maisemia tän läpi. Katsotaan vaikka tätä. Ai teleskooppi. Niin, tai siis joku tämmönen, että sä laitat sen Joku skooppi. lelun siihen eteen. Let's go! Katsotaan mikä... Mikä täältä tulee? Onko mitä arvauksia? Mä veikkaan, että siellä tulee Ken. Ken? Ken. No Ken Siellä on tulee munassa. Ryan Gosling Ken, koska... Ken on munassa. Saa nähdä. Niin, Ken on munassa. Mikä se on? Mikä se on? Eikö se on vaan miksi se on 2-ulotteinen? Kato, sillä takana ei oo mitään. Joku ajatella vielä toinen osa. Meillä on 2 osaa ainakin. Se on niinku... Mitä? Mikä se on? Häh? Mikä se on? Ei se pitää, katohan onko siellä mitään. Ei siellä oo. Onko se 3 osa? Onko tää kuin palapeli? Mikä? Ei joo, se on muuten tommonen... Ui. Se on tommonen miniatyyriukko. Ei muuta kuin punaiselle matolle tuolla. Mähän voin kattoo sitä tällä stetoskoopilla. Mut sitä mä vaan mietin, että pitääkö nää tarrat nyt siis liimata johonkin. Joo. Ja sitten mä voin kattoo. Ai näyttää. Ai sulla on lämmin. Ei. Bro. Ei. Käy jään pulssi korkealla. Sori. Ei mut, ai niin suklaa. Miltä muuten suklaa maistuu? Se on niinku aika mid. Ruuppalainen. On vähän värjättyä suklaa. Vähän halppiskammaa. On vähän. Ei mitään Kinderiä ja mitään Fatseria. Se on kuitenkin sertifioitua suklaata. On varmaan suklaata ainakin. Joo, täällä on tuo Rainforest Alliance Natura leima. Kyllä se kaakao maistuu. Kyllä se kaakaa maistuu. Tää on vähän semmonen oh boy tyylinen suklaa. En tiedä onko 2,5 € arvoinen. No, ei oo kyllä, ei kyllä oo. Ei yhtään millään. No ehkä... Joo, no. Ei mene sitten arvostelun puolelle. Eli paljonko me annettais näille munille lelu. No. Mä ihan äkkiseltään keksi, että mitä mä tämmöisellä kartiolla teen. Mutta tietysti aina löytyy asioita, mitä voi katsella. Sun lelu on niinku... Jos sanoo ihan oikeesti 1/5 niinku saa. Vähän lame. Juttu minkä läpi voi katsoa. Mm-hmm. Tää on niinku... Entä Siirolelu? 2/5. Tää on niinku marginaalisesti parempi kuin tuo Jaako.
On. Tässä on niinku 3 osaa, se voi koota. On. Siinä on hyvä ilme. Se voi purkaa. Se voi laittaa tälleen seisomaan. Niin se on vähän niinku semmonen Lego, että tiedätkö, sä voit tehdä sitä, sit sä voit tehdä tämmösiä omia variantteja, että sä voit niinku pistää tän niinku vaikka näin päin. Niin, kato. Nyt se on tämmönen kaksinaama, että sillä on tiedätkö, Niinku näyttää hassulta. niin sillä on 2 persoonaa, että sen... Kato. Toi Barbie toinen on Pipsapossusta se lammas. Niin. Ja sit jos sä oot semmonen jalkafetisisti, niin sit sun ei tarvitse katsoa tätä yläkroppaa, sä voit katsoa pelkkää alakroppaa. On muuten hienoa, että tossa on Mattel, 2023 Mattel brändi, jos näette tarkkaan. Koska siis Barbie-elokuvahan tuli 2023. No, se on semmonen reference, että Barbie-leffat oli sinä vuonna. Niin, se on ihan siisti juttu. Että... Ei tää Mutta me oltais tarjottu myös kyllä Oppenheimer-munaa siinä samalla. Ei tää suklaa on 2 vuotta vanha. No siltä se maistuu, mutta Joo. ei kiinnitä siihen liikaa huomiota. Hei, muistakaa pääsee se oikea sanoma. Mitäs suklaa-arvosana? Ai suklaa-arvosana. Suklaa oli kyllä... Tosi mitsuklaa. Ei oo kyllä niinku... En ostais kaupasta tän levynä kyllä. 2 vai 3/5? 2. Joo, 2. Tää on 2. Ai, 2. Huonona päivänä menee kyllä makea himoon. No joo. Hei. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että seurasitte arvostelua. Muistakaa ottaa tili seurantaan tai kanavatilaukseen. Tehkää mitä teette. En tiedä. Pysykää fiksuina ja hyvää pääsiäistä.